Kein, hyvää huomenta. Olemme siirtyneet koronakriisissä siihen vaiheeseen, että hallitus on ryhtynyt etätöihin. Korona onkin siitä inhottava vihulainen, että nyt ei voi mennäkään valtioneuvoston linnan bunkkeriin, niin kuin kaikissa suunnitelmissa lukee, vaan täytyy pysytellä etätöissä kotona. Eduskunta vielä sinnittelee, vaikka sillähän itse asiassa onkin kokemusta etätöistä. 80 vuotta sitten eduskunta oli 2,5 kuukautta etätöissä Kauhajoella. Siinäpä sitä mallia. No, etätyöt ovat muutenkin hallituksen suosituslistalla ja pysyvät siellä kesän yli, vaikka nyt varovaisesti ilmeisesti ravintoloita pyritään avaamaan. Tässä moni näkee jo pienen ristiriidan. Terassit auki, etätyösuositus, paha yhdistelmä. Vaan olisiko se sittenkin eräänlainen piilotuki ravintoloille, joka ravintoloiden tukeminen muuten on osoittautunut perin hankalaksi ja monimutkaiseksi yhtälöksi. Kannamme siis Korkki-TV:ssä kortemme kekoon, miten olisi tämän Lee Andersonin vappusatasen soveltaminen tähän. Eli baarit auki, kantapeikoille tonni käteen ja käynti baaritiskillä toteen. Pääministeri Sanna Marin näyttää nostaneen sosiaalidemokraatit kaikissa mahdollisissa gallupeissa nousuun, vaikka hän ei tarkkaan ottaen vielä ole siis edes SDP:n puheenjohtaja. Samaan aikaan perussuomalaiset sukeltavat ja meiltä kysytään, että miksi? No, jos kaksi pääteemaa puolueella ovat olleet maahanmuutto ja ilmastonmuutos, niin paasaa nyt niistä sitten, kun Suomeen on koronakriisin aikana tullut tasan 0 turvapaikanhakijaa ja lentokoneetkaan eivät pahemmin lentele. Hyvä teema sen sijaan olisi yli 70-vuotiaat ja se hämmennys, miksi 70-vuotiaat eivät suostu ymmärtämään, että heitä ei ole määrätty pysymään kotona, vaan pelkästään suositeltu, että näin olisi. Alkuviikosta eduskunta, kun vielä toimi täydellä höyryllä, niin hallituksen kansanedustajilla näytti olevan suuri tarve puhua nimenomaan suosituksesta. No, jos nyt sitten kerran on kyse suosituksesta, niin olisiko ihan silloin maaliskuun puolivälissä kannattanut tässä valtioneuvoston toimintaohjeessa välttää sellaisia sanoja kuin velvoitetaan ja karanteenin omaisissa olosuhteissa, nimittäin niin sillä lukee, että yli 70-vuotiaat velvoitetaan pysyttelemään karanteenin omaisissa olosuhteissa. Ja jos ei ole tarkoitus velvoittaa eikä määrätä karanteeniin, niin en kyllä ihmettele, että joku tämän tulkitsee joksikin muuksi kuin suositukseksi. Venäjällä piti tänään olla voiton päivä sen kunniaksi, että Venäjä tasan 80 vuotta sitten löi Saksan, mutta koronan takia juhlat peruttiin. No, Suomessa taas piti eilen olla voiton päivä sen kunniaksi, että Suomi 25 vuotta sitten löi Ruotsin, mutta täällä koronakohtalo oli vieläkin rajumpi. Ei peruttu pelkästään juhlia, vaan peruttiin koko kisat. Tuolla Tampereen suunnalla yksi rockmuusikko pohti, että Sanna Marin on jaksanut vetää koronavaltiota oikein hyvin, mutta miten hän mahtaisi jaksaa Popedan 2 viikon Lapin rundilla, kun se on sentään jo kokonaan ihan toisen kokoluokan projekti. Hyviä uutisia. Maailmassa on yli 1,3 miljoonaa koronasta toipunutta, ja se on yli 300 000 enemmän kuin vielä vappuna. Pysykää turvassa.